Tervehdys! Korona näyttää ainakin täällä Suomessa hetkeksi hidastavan tahtiaan, mutta kysymyksiä on niin paljon ilmassa, että vastaamon lisäksi tähän maahan tarvitaan pian myös kysymyä. Eduskunta kuvitteli olevansa tämän viikon istuntotauolla, mutta niin vain hallintovaliokuntakin joutui pohtimaan tätä kesken kaiken tätä vastaamon mystiikkaa ja mytologiaa. Nyt on ihmetelty sitä, että voisiko siitä päätellä jotain, että tämä kiristäjä eli Ransom Man ei ole osannut teititellä oikein. Ja mitä siitä pitäisi päätellä? No ehkä siitä voi päätellä ainakin sen, että hän on kenties katsonut liikaa eduskunnan kyselytunteja. Ei tuollakaan kukaan osaa teititellä. Jörg Donner osasi, mutta hänen äidinkielensä olikin ruotsi. No, jotain hyvääkin. Perussuomalaisten eduskuntaryhmän puheenjohtaja Ville Tavio voi olla tällä viikolla ylpeä siitä, että eläköön se nimessä oleva pieni V. Moni on kysynyt, miksi hallitukselta kesti niin kauan herätä tähän vastaamon kriisiin, mutta käsi sydämelle, moniko oikeasti tajusi ennen lauantai-iltaa, minkämoisesta terrori-iskuun verrattavasta tapauksesta oikeastaan on kyse. Itse en ainakaan ymmärtänyt ennen kuin siinä kohtaa, kun kiristys muuttui henkilökohtaiseksi ja nämä vastaamon asiakkaat alkoivat saada henkilökohtaisia kiristysviestejä. No nyt sitten pohditaan, että pitäisikö kiireen vilkkaa kuopatulle henkilötunnusuudistukselle sittenkin tehdä jotain. Varmaan pitäisi, koska kyllähän siinä nyt kävi niin, että henkilötunnusuudistus haudattiin aika lailla toisarvoisen keskustelun jälkeen, nyt kun tiedetään, että kuinka tärkeää se henkilön tunnistaminen saattaa loppujen lopuksi olla. Mutta ei hätää, saa hallitus sentään jotain aikaiseksi, nimittäin kun koronasta vähemmän kärsineiden alueiden ravintolat odottelivat kieli pitkällä pidennystä illan aukioloihin, niin hallitus panikin tiskiin yllätysuudistuksen ja vapauttaa marraskuun alusta anniskelun 7 aamulla. Tämä kuulemma siitä syystä, että täytyyhän siellä hotelliaamiaisella halutessaan samppanjaa saada. En tiedä, kenen unelmaa tässä nyt toteutetaan, mutta se tässä pikkuisen jännittää, että saako esimerkiksi Kallion roskapankki aamiaistarjoilun pystyyn jo sunnuntai-aamuksi 7. Ja missä ne matkustusrajoitukset oikein viipyvät niitä odotellessa? Meiltä on kysytty, kuinka moni sitä koronaa Suomessa oikein sairastaa, kun sitä tietoa ei tahdo oikein mistään löytää. Kyllä se löytää pienkun laskutoimituksen jälkeen THL-nettisivuilta, kun tartuntojen kokonaismäärästä vähentää menehtyneet ja toipuneet, niin saadaan päivän luku, joka on tänään 3912, siis aktiivisten koronatapausten määrä. Liikenneministeri Timo Harakka väläytti bensaveron korotuksen korvaamista vähävaraisille, siis 40 000 vuodessa ansaitseville perhekunnille, niin että rahaa tulisi suoraan tilille. Yllättäen kristillisdemokraatit eivät ole vielä älähtäneet, sillä tokkopa valtiovallan taholta on koskaan luotu näin erinomaista kannustusta ja kannustetta avioeroihin ja perhekuntien purkamiseen. No niin, Tampere järjesti taloutensa ylijäämäiseksi 7 miljoonaa ylijäämää ensimmäistä kertaa yli 10 vuoden tauon jälkeen. No miten se oli mahdollista? Tietenkin valtion kunnille kohdistamalla koronatuella. Eli ainakin pääministeri Marinin kotikaupungissa pyyhkii nyt hyvin. Muuten olisi tullut 70 miljoonaa takkiin. Ai niin, taitaa siellä Tampereellakin olla joku kuntavaali tulossa. Viikonloppuna kummittelee. Ei siis ihme, että Amerikassa on vaalit tulossa. Nyt voi kokeilla sitten ehdokas Trump-maskia tai Biden-maskia tai vaikkapa Halloween-maskia. Pysykää turvassa ja hyvää pyhäinpäivää!